Tapettuja kissoja, päiden katkomispanderolleja, rasismimarsseja ja fasismisyytöksiä. Siitä on politiikan syksy tehty. Tervetuloa Sanna Ukkola showhun. Vieraana nyt maa- ja metsätalousministeri Sari Essa ja kristillisdemokraattien puheenjohtaja, Iltasanomien politiikan toimittaja Erno Laisia, Iltalehden politiikan pomo Juha Ristamäki. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Aloitetaan tuolla SDPn tilanteella. Tuota, viikonloppuna SDP piti puoluekokoukseen, valitsi uuden puheenjohtajan Antti Lindmanin, mutta varmaan tämmöinen isoin uutinen oli se, että puoluesihteeriksi nousi Mikkel Näkkäläjärvi. Ja tästä valinnastahan nousi tietysti kohu, koska Näkkäläjärvi on tuomittu kissan tappamiseen osallistumisesta niin tuota, tai eläinsuojelurikoksesta. Niin sarjassa ja mitä mieltä sinä olet siitä, että tämmöinen kissan tappamiseen osallistunut henkilö nousee tämmöiselle paikalle? Tämä Näkkeläjärven tapaushan oli silloin vuoden 2019 eurovaalien yhteydessä. Muistan sen hyvin, koska olin silloin mukana myöskin niissä vaaleissa ja Näkkeläjärvi nousi silloin näihin otsikoihin. Tietysti hän on silloin käynyt tämän asian läpi ja, ja toki niin kuin pyytänyt anteeksi myöskin tuossa puoluekokouksessa. Ja ajattelen niin, että tällä tavalla kun hän on toiminut, niin meidänkin pitää olla sitten armollisia ja antaa anteeksi, mutta ehkä enemmän kiinnittäisin huomiota siihen prosessiin, että tuon prosessin aikana niin valittu puheenjohtaja Antti Lindman äh, ikään kuin pelasi kaksi ehdokasta tästä puoluesihteerikisasta ulos niillä omalla ulostulolla ja sitähän nimenomaisesti sitten puolueväki äh, piti niin kuin vääränä ja, ja, oli osa väistä närkästyi. Mitä sinä ajattelit siitä, Tavallaan Antti Lidmanin toiminnasta. Hän siis kertoi etukäteen, että hänellä on kaksi suosikkia ja sitten nämä kaksi muuta ehdokasta, jotka olivat tehneet pitkään töitä, niin, niin lähtivät sitten pois siitä viime metreillä. Toki niin kuin puheenjohtaja ja puoluesihteeri on sellainen työpari, että henkilökemian pitää toimia ja kaikin puolin pitää koko ajan niin kuin pystyä tekemään. Hyvin yhteistyötä, että siinä mielessä puheenjohtajan sanalla on painoarvoa, mutta varmasti hän olisi tämän asian voinut viestiä ehkä tyylikkäämmin. Niin. Olisiko tämmöinen kissan tappaja voinut teillä, teillä tuota, nousta puoluesihteeriksi? No tähän yksittäiseen, vaikkakin on rikos, mutta on kuitenkin tietenkin sovittanut tekosensa, niin, niin en usko, että se nyt olisi niinku sinällänsä häirinyt kenenkään kenenkään mahdollisuutta tulla puoluesihteeriksi, että kyllä omassa puolueessani on ihmisiä, joilla saattaa olla niin kuin menneisyydessä esimerkiksi vaikkapa päihdeongelmia tai siitä johtuneita elämänhallinnan ongelmia vastaavia. Ihmiset ovat omassa elämässään löytäneet esimerkiksi uskon, joka on antanut heille sitten uuden pohja elämään ja elämä on muuttunut ja sillä tavalla niin kuin voisi sanoa, että omassa puolueessani on paljon ymmärrystä sille, että ihminen voi ja pitää saada anteeksi silloin, kun hän katuu sitä menneisyyttä ja pitää olla mahdollisuus aloittaa puhtaalta pöydältä. Erno, sinä olit tuolla puoluekokouksessa. Mikäs fiilis siellä oli? Se, tosiaan keskusteltiin paljon tästä, tästä tuota Antti Lindmanin toiminnasta. No, mielestäni se tunnelma oli siellä niin kuin jotenkin vähän outo. Se oli sellainen, tiedettiin, että tällaista kenties on suunnitteilla, että Lindman aikoo ilmoittaa nämä suosikkinsa ja kun se todella tapahtui, niin kyllähän se oli aika tyrmistynyt se vastaanotto tietyissä porukoissa. Erityisesti tämän Kaisa Vatasen tukijoukossa, -OK joka oli ehdolla siis puolue sihteeriksi. Ja hänellä oli äh, käsitykseni mukaan ihan hyvät niin mahdollisuudet tulla valituksi jopa siinä puoluekokouksessa. Hän se oli, on siis Marinin tuki jokin. Hän on Marinin pitkäaikainen tukija Pirkanmaalta. Ja äh, hänen tavallaan tiputtamisensa tässä, niin se oli kyllä kova paikka. Et ilmeisesti Matti Niemi, joka oli toinen näistä syrjään siirretyistä, puheenjohtaja Lindmanin syrjään siirtämistä ehdokkaista, niin ilmeisesti tiesi itsekin, että ei voi tulla valituksi, niin hänelle se ei ollut niin kova paikka, mutta kyllä tämä Kaisa Valtaselle ja hänen tukijoukoille oli kyllä kova paikka. Niin. Tuota, mitä, sieltä, mitä siellä kommentoitiin tästä Näkkäläjärven noususta? No sinänsä puoluekokous äh, tota, on selvästi puolueessa on annettu hänelle anteeksi nämä menneet tekoset, että kuitenkin yli puolet sai, äh, totta, tai yli puolet puoluekokousedustajista äänesti häntä siellä, siellä tota, isossa salissa siellä äänestyksessä, että ja kyllähän tämä on sellainen asia, mikä SDPn sisällä on tietenkin erittäin hyvin tiedossa ja laajasti tiedossa, että tästä huolimatta hänet valittiin. Se kertoo siitä, että äh, puolueessa ajatellaan, että se ei ole ongelma. Mm. Mitäs, Juh. No mä oon ymmärtänyt, että SDP on aikaisemmin, ehkä tässä välillä on saattanut olla erilaisiakin tapoja Marinin aikana, mutta kyllä SDP aiemminkin puheenjohtajat ovat ilmoittaneet, kuka heidän, kuka heidän ikään kuin kandidaattinsa on. Mutta se on selvä, mitä Sari sanoi tuossa, että se voi tietysti mm. tehdä tyylillä tai vähemmän tyylillä, että, tuota, että, tässä ehkä se oli aika semmoinen Että olihan se mm. tavallaan, kun sitä perjantain tilannetta, hän kuitenkin Lindman niin vuolaasti kiitti entistä puheenjohtajaa, mutta lauantaina sitten teurastettiin koko niin kuin, Marinin, Marinin että olihan siinä semmoinen vähän tunnelman käännös. Kyllä. Ja mä ymmärsin niin, että Lindmanille oli etukäteen sanottu, että hän ei kannattaisi tätä tehdä, koska se saattaa aikaan jättää niin syviä arpia kuitenkin, että jossain vaiheessa, jos ei puolueella mekkää hyvin, niin varmasti NS-marinilaiset kyllä osaavat muistuttaa tästä tilanteesta. Mun mielestä tässä on se, että se, ei ole ongelma, että Lindman otti tähän kantaa. Mun mielestä ongelma oli se, että hän teki sen niin myöhään, niin kuin alle 12 tuntia ennen sitä, kun puoluesihteerin nimi päätettiin. Että, että kaikki tiesi, että tulos Lindmanista on tulossa puheenjohtaja. Hän itse tiesi, Krista Kiuru tiesi, että hänestä on tulossa puheenjohtaja. Hän olisi vaikka kuukausi ennen puoluekokousta voinut mm. sanoa, että jos hän tulee valituksi, toi ja toi on mun suosikkeja. Että tavallaan tämä, että Koko kesän nämä neljä tekee ympäri Suomen ää, tota, kampanjaa, kiertää kaiken maailman työväen ja työväen yhdistyksiä keskustelemassa. Ja sitten niin kuin 12 tuntia ennen äänestystä sanotaan, että sä et kelpaa ja sä et kelpaa. Niin oli, se oli mun mielestä outoa. Ootko Sari itse toiminut samalla tavalla? Juntanut omia, omia suosikkeja läpi? Meillä on ollut viimeksi puolueen valinta kaksi vuotta sitten suurin piirtein. Ja täytyy sanoa, että meillä oli erittäin hyvää. Kilpailu siitä paikasta ja ihmiset haastateltiin ja siihen osallistui myöskin meidän puoluevaltuusto. Ja, ja itse totesin sen prosessin aikana, että kuka tahansa heistä tulisi valittua, niin varmasti tulisi jokaisen kanssa, kanssa toimeen. Kyllä se oli siinä mielessä niin kuin ihan. Aito valintatilanne sitten puoluevaltuustossa ja, ja puoluevaltuusto valitsi Suomen tällä hetkellä nuorimman puoluesihteerin Elsi Rannan, joka on nykyään Juupan luoma sukunimeltä. Tässähän voi tietysti ajatella tätä niin kuin kahdella mm. tavalla. Että toisaalta avoimuuden nimissä, että puoluesihteeri ja puheenjohtaja mm. on niin läheinen pari, että se on aika tärkeää, että, tuota, että, että puoluesihteeri on sellainen, josta se, josta se puheenjohtaja tykkää. Mutta sitten toisaalta mm. voi ajatella tätä puolueen niin puoluedemokratian ohittamista. Niin ja sitten sanotaan näin, että puoluesihteeri pitää olla kuitenkin myös sellainen henkilö, joka pystyy niin kuin puheenjohtajalle olemaan sparraaja. Ja, ja ainakin itse niin kuin toivon, että, että puoluesihteeri nimenomaan ei ole mikään semmoinen jo, jo nainen tai mies, vaan, vaan niin pystyy, pystyy myös sitten sanomaan, että hei tässä on näitäkin ja näitä näkökulmia. Ja pystyy niin kuin sopivalla tavalla haastamaan puheenjohtajaa aina niissä päätöksentekotilanteissa, että sillä tavallahan syntyy parasta jälkeen. Nyt näyttää siltä, että Antti Lindman halusi nimenomaan joo jo miehen rinnalle, ja kun hän niin voimakkaasti sitä Mi Mik Mikkel Näkkäläjärveä halusi. Miksi hän halusi, no, Mikkeli? Ne on kavereita. Kavereita muuttuis. keskenään, ei varmaan poliittiset linjat hyvin samanlaisia, ja äh, niinku, nä näyttää siltä, että turvallisin ja vähiten, tai sanotaan vähiten vaarallinen ja äh, vähiten haastava, tota, niin. kunhan jotain linja haastava valittiin. Niin, niin. tietysti mainehaitta tulee, mutta se nyt on lyhyt aikana, että tämä keskustelu, kovin pitkään jatkuu. Ja mä oon ymmärtänyt, että kyllähän tietysti Näkkälejärvi ja Lindman varmasti ovat molemmat AY-taustaisia. Ja, ja. ja, se on niin amma, ammattiyhdistysliikkeelle myös hyvä päivä tämä lauantai Jyväskylässä, vaikka he sitä vähättelevätkin, mutta näin oli. Että kyllä varmasti nyt tämä syksyn linja tulee olemaan aika niin semmoista... Ja tietysti pidempäänkin, miten pitkään hallituksen työmarkkinatoimien valmistelu ja läpivienti jatkuu, niin tulee olemaan semmoista demareitten AY-liikkeen moukarointia hallitusta kohtaan. Ja nythän sanoit tuossa äsken, että Marinin tukijoukko teurastettiin, niin nyt tänään sitten valitaan SDPn edus, eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Ja tuota, Krista Kiuru on ilmoittautunut, että hän haluaisi siihen, mutta nyt sitten Iltalehden tietojen mukaan Tytti Tuppurainen olisi siihen nousemassa. Joo, mun käsittääkseni se Tytti Tuppurain on puoluejohdon suosikki. Et selvästi nyt Lindman ja hänen porukkaansa on etsinyt niin kuin sen Tietynlaisen kompromissin, koska Tuppurainen ei ole nimellisesti Ruudena. ollut kummankaan porukan ikään kuin leirissä sillä tavalla. Niin Krista Keurua he eivät todennäköisesti halua ja ryhmässä on jonkun verran aika paljon vastustusta Krista keuruun. Ei sen takia, etteikö Krista keuru ole kova ammattilainen ja pärjäisi salissa, mutta hän ei ehkä ole niin kuin mm -hmm. ryhmän kannalta se kaikista sovittelevin. Ja sitten Kim Päri on se toinen, mutta Kim Päri ei välttämättä ole sitten niin kokenut ehkä saliesiintyjä ja kokenut niin kuin Laita taklaa niin puoluepoliittisesti, niin Tytty Tuppurainen on semmoinen, hän täyttää niin kuin sekä varmaan saliosaamisen että kokemuksen, että, että varmasti osaa ryhmää viedä. Että mä luulen, että hän on niin kuin Lindmanilaisten hyvä kompromissi. Ja tietysti se ei nyt näytä sitten, jos Tytti Tuppurainen, ja kun Tytti Tuppurainen valitaan, niin se ei näytä siltä, että hän olisi niin kuin ihan loppuun asti vienyt sen puhdistuksen. Juuri näin. Että jos siinä olisi Tyyliluokkaa Joona Räsänen valittu eduskuntaryhmän puheenjohtaja, niin okay. tämä olisi näyttänyt siltä, mutta tämä on, tämä on kyllä siellä, nyt siellä välimaastossa. että Tässä on niin sellainen pieni kädenojennus näyttää nyt Lindmanin porukalta tulevan niin näille marin, Marinlaisille. Mm. Ja yksi uutinen, joka tästä puoluekokouksesta nousi, oli se, että Sanna Marin ää, väistyvä puheenjohtaja perui infonsa yllättäen. Se piti äh. olla kello 14, mutta sitten toimittajille sanottiin, että se peruttiin, niin mitä ajatuksia sarjassa Tietenkin saa tehdä niin kokeen, mutta varmaan tämmöisessä tilanteessa, jossa kuitenkin niin kuin on ollut salissa vuolaasti kiiteltävänä ja, ja puolueväki on antanut aplodit seisaltaa ja muuta vastaavaa, niin kyllä varmasti niin kuin siinä hetkessä ehkä ihan hyvä olisi ollut käydä kertomassa, että mikä se oma perintö puolueelle on ja kenties avaamassa vähän ajatuksia, mitä aikoo tehdä tulevaisuudessa ja muuta tällaista. Että tietenkään ei voi tietää, että mitkä ne syyt on ollut, minkä takia hän sitten perutaan sovitun mm. infotilaisuuden. Miksi hän toimi näin? Mahdotonta sanoa. Musta tuntuu, että hän ei vaan kiinnostanut pitkän aikaa aina niin olla media. Mun mielestä puhe siellä puoluekokouksessa oli niin kuin tavallaan minimisuoritus. Se, siinä ei ollut mitään ihmeellistä. Hän kyllä jäi sinne kokous kokouspaikalle, mutta ei hän niin ollut millään lailla median käytettävissä, että olisi voinut tyylikkäämminkin hoitaa, mutta ehkä nyt turha me media liikaa, asuttua. siinähän siin hän teki tuollaisen ratkaisun. Mun se oli vähän, vähän niin huvittavaa, mutta... Niin joo, mä tiedän, hän, hän tekee niin kuin hän tekee, mutta niin kuin, mun mä en ihan täysin ymmärrä sitä, että, että niin poliitikot tie ei voi sanoa poliitikot yleensä, jotkut poliitikot, kun he ovat olleet pääministeriä tai olleet ministeriä tai ovat mm. puheenjohtajalle, niin he ikään kuin kokevat sen jälkeen, että, että tavallaan ne yhteistä asioita joita he ovat hoitaneet, muuttuvatkin ikään kuin yksityisasioiksi, että he eivät olisi enää millään tavalla tilivelvollisia siitä ajasta, jonka he ovat olleet ikään kuin kansanliikkeen johdossa tai ministereinä. Ja sen takia minusta se on niin kuin miten nyt sanoisi, niin kuin outoa käytöstä. Kyllä. Se, että, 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 eihän ihminen sillä tavalla muutu, että hän nyt ilmoittaa, että hän anteeksi on ollut pääministerinä ja puolueen puheenjohtajana monta vuotta, nyt en puhu enää näistä asioista, koska ei vaan huvita. Mutta samaan aikaan hän kuitenkin laittaa eduskuntaan semmoisen vaatteen, no. josta varmasti tietää, että media siihen tarttuu, niin kuin Iltalehti esimerkiksi tarttuu. Minä ja <coughs> perinteisesti puutu naisten pukeutumiseen. En ota kantaa asiaan. Jokainen sanoa miten haluaa, jos... Jos Sebastian Tynkkynen käyttää flanelipaitaa suuressa salissa, niin mun mielestä sanna Mari voi käyttää tuollaista asua, mikä nyt tuossa päivänä Joo, joo, mutta hän tietää, että siitä Totta tehdään kai. juttuja Totta kai. ilman muuta. Mutta hei Sari, miten tuo SDP nyt muuttuu, kun uusi puheenjohtaja Antti Lindpan astui ruoriin? Mikä muuttuu? On arveltu, että Linpan kuitenkin tulee niin kuin ehkä nyt lähemmäksi niin kuin poliittista keskustaa ja ehkäpä voi olla, että niin kuin henkilökemia tasolla suhteet vaikkapa kokomuksen suuntaan niin saattavat olla paremmat tulevaisuudessa. Ää, kenties ää, Lindman myöskin sitten vahvemmin hakee sieltä, sieltä tuota, ammattiyhdistysliikkeestä näihin syksyn vääntöihin taustatukea, että todennäköisesti nämä on niitä asioita, jotka niin tuossa hänen puheenjohtajamassaan puheenjohtaja SDPssä niin tulevat jonkun verran muuttumaan. Miksi arvelet, että henkilökemiattasolla suhteet kokoomukseen paranevat? No ei ne varmaan paljon huonommaksi, huonommaksi. <tos> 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 voi, voi mennä, eikä mitään, mitä ne on ollut. Niin muuten huomioida. Minkälaiset, kerro, kerro vähän jotain. <coughs> no siis, niin, kyllä mulla oli, esimerkiksi keväästä, kun seurasin näitä hallitustunnusteluita, niin jäi sellainen olo, että, että kyllä se oli niin kuin, hyvin muodollinen kaikki se kanssakäyminen, mitä, mitä siinä yhteydessä sitten STPn puolelta käytiin. Niin. Et kyllä, näin, näin, näin sen koin vaikka en tietenkään nyt ollut ihan juuri samanaikaisesti missään kabinetissa, mutta kuitenkin kun siinä prosessissa oli mukana, niin sellainen olo tuli, että, että siellä olisi ollut ehkä demareissa joitakin tahoja, jotka olisivat vähän enemmän halunnut katsoa, että mitä tästä seuraa. Mutta kyllä, se, jos, se jos, jos, jos väärin muista, niin muun mm. muassa Tytti Tuppurainen sanoi, että demareiden pitäisi pyrkiä kyllä, hallitukseen. Kyllä. Kyllä. ay lisäksi varmaan tästä puheenjohtaja, puheenjohtajavalinnasta on Ollaan selvästi tyytyväisiä varmaan kokoomuksessa, ei ehkä julkisesti niinkään, mutta kiinnitän huomiota, että EK on toimitusjohtaja se oikein vuolaasti onnitteli ää, tota Lindmania kyllä. tuolla Twitterissä kyllä. tai Xssä, että kiinnitti huomiota, että kyllä varmaan nyt Etelärannassakin ollaan ihan aika paljon tyytyväisempi kuin ja jos huomasitte, niin kovasti mainostui myös sosiaalisessa mediassa muun mm. muassa keskuskauppakampanin toimitusjohtaja Juho eli ensimmäistä kertaa SDPn puolueen. Matkasin samalla junalla sdp puoluekokouksen ja ihmettelin, että onko puoluekirja vaihtunut, mutta oli vaan innoissa, <coughs> ää, innoissa menossa kuulemma seuraamaan tulevan pääministerin valintaa. No Mutta niin. kyllä. kyllä siinä selvästi niin kuin näkyy, niin kuin tässä puhuttiin, mm. semmoista niin kuin, ikään kuin sen sinipunamahdollisuuden tavallaan uudelleen lämmittelyä, koska se Marinin aikana, koska Marin niin kuin ideologisista syistä vihasi kokoomuslaisia, voi melkein näin sanoa suoraan, niin, mm. niin kyllä tässä nyt on vähän erilainen polintoja Ja, ja Lindmanin, Lindmanin linjapuheessakin, vaikka siinä oli paljon sitä... Totta kai sitä työmarkkinaa, hallituksen työmarkkinatoimien haukkumista, mutta siinä muistettiin kuitenkin alleviivata myös niin kuin yrityselämän ja elinkeinoelämän tärkeyttä. Ja sitten hän sanoi siellä Jyväskylästä, että kyllä hän pystyy tekemään yhteistyötä myös kokoomuksen kanssa. Mm. Että kyllä siinä selvästi tapahtui semmoinen, ei se nyt suuri muutos ole, mutta kuitenkin havaittava. Kyllä. Mm. Eilen puhuttiin eduskunnassa rasismista. Ja perjantaina huomenna on tuo äänestys hallituksen ja ministereiden luottamuksesta. Aika kovaa keskustelua oli. Sari, m mitä, mitä jäi käydä? No, kyllä sitä ehkä kuitenkin jollakin tavalla oli vähän niin kuin ilmat puhallettu pois, että tämä keskustelu on jatkunut niin pitkään. Ja kun Siksi mä en aloittanut niin, sille tätä, tätä lähetystä esim. <laughs> ja kun kuuntelin niitä puheita, ryhmäpuheita, siellä oli paljon hyviä puheita, mutta ei niissä niin kovin suuria niin eroja loppujen lopuksi ollut, että, että tietenkin hyvä, että siis totta kai kaikki vastustaa rasismia ja haluaa Suomessa yhdenvertaisuutta, syrjimättömyyttä. Ehkä sitten voisi sanoa, että siellä toisella, kolmannella, neljännellä puhekierroksella, jossa, jossa sitten ää, varmastikin osa edustajista puhui niin sanotusti omille, niin siellä sitten alkoi olla taas vähän niin kuin riitasointuja ja, ja tulkinta, tulkinnallisia puheenvuoroja ja muuta vastaavaa, mutta Noin niin kuin lähtökohtaisesti, niin, niin se oli kuitenkin ehkä jopa vähän sopuisampi kuin mitä ajateltiin etukäteen. Mitä sä ajattelit siitä, että perussuomalaisten Teemu Keskisarja käytti tätä N-sanaa siellä tämmöisessä keskustelussa? Ja kyllä se oli ihan tarkoituksellinen provokaatio, uskon näin. Mi miksi hän halusi tarkoituksella provosoida mm. tämmöisessä keskustelussa? No, tai mitä sä ajattelit? Niin, ehkä, ehkä Keskisarja on tullut ylipäätänsäkin tunnetuksi, ei pelkästään nyt Poliitikkona vielä kovin paljon, mutta, mutta niin kuin taustas, taustaltaan historioitsijana, niin ehkä juuri siitä, että hän haluaa esittää näkemyksiä, joilla, joilla sitten vähän herätellään ja saadaan keskustelua aikaiseksi ja, ja ei välttämättä hain niin tällaista poliittista korrektiota. Oliko se asiallista sinun mielestä? Olisiko pitänyt jättää väliin? No, varmasti tuo asia olisi voinut ilmaista muillakin sanakäänteillä, aivan varmasti. Mm. Mm. Niin. Mitä jäi eilisestä keskustelusta? Kat Erno on ainakin rattelu ja varmaan Juhakin. No, kyllä mä oon vähän samoin linjoilla. että kyllä, jos se olisi heinäkuussa ollut jos se keskustelu, on, niin Opposti on vaatinut, ehkä, että olisi ollut aika paljon tulikiven katkuisempaa. Kyllä se nyt oli, toki, toki siellä oli yksittäisiä puheenvuoroja, ja oli siellä niin kuin merkittäviä näkemyseroja puolueiden välillä, ja oli niin kuin ihan niin kuin hyviä, hyviä puheita ja mieleenjääneitä puheita mun mielestä, niin kuin, vähän niin kuin puolueesta riippumatta, mutta kyllä, kyllä mä niin kuin sanon, että Tämä ilmiselvä provokaatio, mikä keskisarjalta tuli, niin se oli ehkä sellainen, mikä tuosta nyt jäi mieleen, mutta muuten oli sellaista mm. aika niin, Se oli ehkä muuttunut sellaiseksi normaaliksi politiikan aiheeksi, että selvästi oli nähtävillä, että vasemmistopihreät pyrkivät kääntämään sen, niin kuin varmasti he pyrkivät nyt koko, koko tämän ajan puhumaan siitä, että nämä hallituksen maahanmuuttoon liittyvät kiristystoimet ovat rakenteellista rasismia, että he pyrkivät niin kuin että hallitus ei, hallitus ei irtisanonut rasismista, koska hallitus tekee rasistisia toimia, mikä nyt ei tietysti pidä niin sinällään paikkaansa, enkä usko, että jos, jos niin kuin hallitus haluaa kiristää maahanmuuttoa, niin se menee kuitenkin virkamiesvalmistelun, eduskunnan valiokuntien, perustuslakivaliokunnan, kaikkien näiden kautta. Tuskin sieltä Tötteröstä nyt kovin rasistista päätöstä tulee kuitenkaan, että jos siinä on yhdenvertaisuusongelmia, niin se varmasti ne asiat muuttuu matkan varrella. No sitten on tämä perussuomalaisten retoriikka tietysti, koska hehän puhuvat tietysti niin kuin eskimo-puikoista ja siitä tästä ja tuosta ja he pyrkivät koko ajan kääntämään sitä ikään kuin sitä keskustelua niin, että kun ei tässä kohta nyt enää mitään saa sanoa. Mm. Ja kyllä kaikki tietävät, että kyllä tässä maassa nyt saa sanoa kaikenlaisia asioita ja kritisoida myös maahanmuuttoa syyllistymättä niin kiihottamisen kansanryhmää vastaan tai muuhun niin kuin mihinkään rikokseen. Kyllä. Että kyllä tässä niin kuin, se musta selvästi näkyy niin ihan totta, että se oli jo suht, varmaan pihalla, mutta nyt se oli muuttunut semmoiseksi niin jo poliittiseksi pallotteluksi ja maassa keskustelua. Mun mielestä ryhmäpuheenjohtaja, perussuomalaisten ryhmäpuheenjohtaja Jani Mäkelä, niin se hänen ryhmäpuheensa niin se oli niin siinä tavallaan juuri tätä, että yritetään niin vaan niin viedä keskustelua täysin epäolennaisuuksiin. Ainoat, jotka siellä puhuu niistä jäätelöpuikoista tai pelilaudoista, on nimenomaan perussuomalaiset, ei nämä muut puolueet. Että Tavallaan siinä niin kuin, tällaista vähän olkiukkoilla mun mielestä oli havaittavissa. Siinä ei haluta siirtää vain keskustelu, keskustelu pois itse asiasta. Totuushan on se, että elinkeinoministeri ministeri Ville Rydman ei esimerkiksi ole pahoitellut näitä, näitä sanomisia, ja se on edelleen niin kuin, se asia, jota ilmiselvästi perussuomassa ei halutakaan, että, että hän tekee, eikä hän halua itse tehdä. Mutta nyt on sitten niin kuin, hallituskumppaneiden. Niin kuin, se on hallituskumppaneen asia, että luotetaanko, että perussuomalaiset ministerit pysyvät rivissä ja ovat muuttaneet toimintatapojaan ja eivät enää käyttäydy niin kuin on aikaisemmin. Tuohon, jos voi tarttua, mitä Juha sanoit, niin todellakin sieltä tuli useammalta taholta se vaatimus siitä, että hallitusohjelma pitää avata. Mm. Ja, ja se minusta tuntuu aika erikoiselta, että, että niin kuin tavallaan lähdetään niin kuin niitä poliittisia päätöksiä katsomaan nyt niin kuin näillä rasismikeskustelun silmälaseilla ja, ja ikään kuin vaaditaan, että nyt hallitusohjelma on kirjoitettava uusiksi, että se oli ehkä vähän sellainen niin kuin, yllättävämpi piirre, että sieltä tuli useammasta oppositiopuolueesta niin kuin tämä No se vaatius. on politiikkaa no, tietysti, se on puhdasta häli... politiikkaa, mutta se on... Niin kuin, hallituksen nurin. Juuri, juuri näin. Ja, ja tietenkin se, että et ikään kuin halutaan niin kuin, ajatella, että jotta tämä keskustelu ei nyt jäisi vaan tähän, mm. niin sitten se niin kuin, vedetään Kyllä. myöskin sinne niin sisältöpysymykseen. Mm. On... se on myös tapa, millä se keskustelu pysyy hengissä. Kyllä, itse asiassa tuosta hallituksen kaatamista, niin mä en ole lainkaan vakuuttunut. Mä pidän jopa, niin kuin, jopa todennäköisesti että SDP ja keskustaisi haluaa kaataa hallitusta, mutta Vihreät ja Vasemmistoliitto aivan varmasti haluaa kaataa hallituksen. Se puhuu, mun mielestä näissä painotuseroissa, mitä niissä ryhmäpuheenvuoroissa käytettiin ja näin, niin mun mielestä Vihreät ja Vasemmistoliitto puhuu juuri nimenomaan hallitusohjelman huonoudesta sen vuoksi, että haluaa kaataa hallituksen ja sitten taas SDP Kyllä, ja keskustassa keskittää vaan tavallaan, että paheksutaan, mutta ei kuitenkaan sit toivota, että se hallitus Antti Lindma haluaa olla pääministeri neljän vuoden päästä Kyllä. ja keskustassa odotetaan, että ei hallitusta kannata kaataa, niin persujen kannatus on puoliintunut. Juuri näin. Miten tuota, KD aikoo äänestää huomenna, että onko teillä kaikki nyt sitten kaikkien ministereiden takana ja hallitusohjelman takana vai saako siellä sitten äänestää oman tunnon mukaan? meillähän saa aina äänestää oman tunnon mukaan, mutta olemme kaikki sitoutuneita hallitusohjelmaan ja myöskin hallituksen tukemiseen. Mitä sinä arvelet, että miten siellä sitten perjantaina käy? Saako hallitus ja ministerit? Kyllä, hallitus saa luottamuksen ja jos nyt keskusta tänään sitten ryhmäkokouksessaan päättää, niin siellähän mahdollisesti tulee sitten tukea myöskin heiltä, niin kuin he ovat vähän etukäteen kertoneet. Että, et tietenkin voi olla, että saattaa olla joku pois kenties äänestyksestä ja Ehkä en ole aivan varma sitten, että miten esimerkiksi RKPn sisällä, että onko sitten rivit suorana. Niin, R eli... RKPssä toivottiin, että Eva Biodi olisi pois, mutta hän ilmoitti, että hän ei ole poissa. <laughs> Mitä se Eva Biodi aikoo tehdä? No sitä ei oikeastaan tiedä kukaan muu kuin Eva Biodi. Niin, Hän äänestää vähintään, vähintään tyhjää, mutta voi jopa äänestää vastaan. Erittäin vaikea nähdä, että hän painaisi vihreitä kolme kertaa siellä salissa. <coughs> Miten hänelle sitten käy, että voiko hän jatkaa vielä ryhmässä? Hän ei kutsuta seuraaville rapuillallisille todennäköisesti. Ei, oikeasti. ei varmasti tule mitään. Voi tulla nuhtelut ja varoitusta ja huomautus, jolla ei niin käytännön elämän kannalta mitään merkitystä. Hänelle annetaan hiljaisesti lupa toimia niin kuin hän haluaa toimia. Ja Perusomasta voi tästä yrittää jotain rähinää, mutta mä veikkaan, että kokoomuksikin saattaa olla muutama kädet pulpetilla äänestyksen aikaa, ainakin tässä ministeri Rydmanin luottamuksen äänestyksessä. Tämä on tässä nyt on kiinnostavin, koska Ryhmän ei ole pyytänyt anteeksi. Ryhmän Rydman, Rydman ei ole käsitellyt näitä, näitä. Että saako Ryhmän luottamuksen? Se on hyvä kysymys, se niin kuin Erno tuossa viittasi, että, että kokoomuksessa itse asiassa sitähän ei ole kuin vuosi, kun Ville Rydmanilla ei ollut kokoomuksen ryhmän luottamusta. Että nythän, että, nyt ikään kuin uudelleen mittaavat hänen luottamustaan, ja silloin ei puhuttu tosin rasismista tai näistä rasistista viesteistä. Tämä on niin tullut sen jälkeen vielä, että, että siellähän on ilmeisesti useampi edustaja, jotka, jotka niin kuin sitä miettivät. Mutta jotenkin mä mietin eilen, että tämä vähän, niin kuin, vähän tietyllä tavalla on samanlainen tilanne kuin silloin aikanaan sipilä hallituksen aikaan Timo Soinin luottamusäänestys. Että tämä on ikään kuin arvokysymyksistä puhutaan, hmm. ja silloin kokoomuksesta muistaakseni Sa Saara-Sovia Sireen äänesti todennäköisesti, jos se väärin muista, niin tyhjää. Samaten Sari Multala. Sari Muutala ei tietenkään nyt äänestää nyt jaa, koska hän on ministeri. Ja sitten saattoi olla, sitten oli ehkä tuo Jaana Pelkonen, mutta hän ei ole enää eduskunnassa. Mm. Eli lopputulos on hyvin todennäköisesti samanlainen, että sieltä sitä kipuilua on ja parit kyyneleet vuodatetaan, mutta mennään kuitenkin hallituksen nuottien mukaan niin, pysy, joku, joku voi vahingossa juuttua eduskunnan hissiin tai tota, aikataulut on mennyt sekaisin, kyllä pommiin tai muuta ja joku varmaan sit pitää kädet pulpitilla. Joku voi painaa jopa punasta, mutta kyllä. ehkä ei kuitenkaan. Mm. Sari, sinua on hieman kritisoitukin siitä, että olet ollut aika hiljaa tästä rasismikohusta koko kesän. Minkä takia? Emme me ole olleet hiljaa, mutta niin voi sanoa, että kristillisdemokraattien ihmiskuva, joka lähtee sieltä kristillisestä ihmiskuvasta, niin se on lähtökohtaisesti niin kuin sulkee meidän puolueessa rasismin pois, koska kyllä me katsotaan, että jokainen ihminen, jokaisen ihmisen ihmisarvo on täysin ja jakamaton. Ja sitä Mutta esimerkiksi, ei teitä kukaan nyt tässä haukkunut, no, vaan perussuomalaiset. Niin, niin ja sen takia niin kuin me on yritetty tuoda esille sitä, että, että kun olemme tämä maltillinen ääni tässä, niin myös tuntuu, että ehkä kun tämä keskustelu on ollut niin kuin tällaista äärestä laitaan, niin jollakin tavalla sitten tämmöinen maltillinen, maltillinen puhe on jäänyt niin kuin, ikään kuin hiljaiseksi puheeksi. Sitä ei ole nähty mitään syytä niin kuin nostaa sitä löyppeihin tai nostaa sitä esille. Että jos mä ajattelen omaa puoluetta, niin meillä on esimerkiksi kuntavaaleissa, meillä on vihreiden jälkeen toiseksi eniten maahanmuuttajataustaisia ehdokkaita ollut. Ja, ja tota, siinä mielessä mä niin ajattelen, että meidän puolueessa on tosi paljon niin kuin Ihmisiä, joita tämä keskustelu varmasti niin kuin myös omalta osaltaan koskettaa, mutta jotka niin kuin lähtee lähtökohtaisesti on siitä, että jokaisen ihmisen ihmisarvo on niin täysin. Mutta meillä ei ole niin kuin tavallaan mieltä? sen tyyppistä, sen tyyppistä niin kuin meidän sisällä ei käydä niin kuin tämän tyyppistä keskustelua. Ei teidän sisällä, mutta nyt perussuomalaisten mm. ympärillähän mm. tätä keskustelua käydään. Mitä mieltä sinä olet näistä mm. perussuomalaisten ministerien entisistä teksteistä? No eihän ne hyväksyttäviä ole ja olen tyytyväinen siitä, että ne on, niitä on pyydetty anteeksi, niin kuin totesin, niin myöskin kuuluu siihen Oisko meidän ihmiskuvaan se, että... Olisiko Rydmanin pitää pyytää anteeksi? No kyllä mä toivon, että, että hän omalla osaltaan niin kuin olisi ehkä voinut avata sitä tilannetta tai muuta vastaavaa, että totta kai ne on tietysti hänen yksityiselämänsä viestejä, siitä käydään keskustelua, että minkä verran oli sitten oikeutta niin kuin ehkä niitä lähteä tuomaan julkisuuteen, lähde sitä juridista puolta tässä arvioimaan, se kuuluu jonnekin muihin pöytiin. Mutta tietenkin aina kun ihminen tekee väärin, niin on syytä pyytää anteeksi. Mm. Minä ainakin ajattelen niin, että, että jos, jos tekee virheitä, niin sitten on syytä pyytää anteeksi ja, ja sitten minä ajattelen taas niin, että silloin myöskin on hyvä antaa anteeksi ja päästä niinku siitä tilanteesta eteenpäin. Mutta nyt eteenpäin. Ryhmän ei ole pyytänyt anteeksi, niin, niin oletko sinä antanut hänelle anteeksi? No, hän ei ole minua, minua henkilökohtaisesti suoranaisesti loukannut, mutta hänen niinku, asemassaan olisin tehnyt kyllä itse niin. Minulla mm. mm. on tällainen kyynisen politiikan toimittajan näkemys siitä, minkä takia kristillisdemokraatit ovat olleet hiljaa. No. Sen takia, että jos hallitus kaatuu jos hallitus kaatuisi, niin teillä ei olisi paikkaa missään hallitu, hallituspohjassa jatkossa. Ja sen takia te olette toivonut, ollut hiljaa ja toivonut, että tämä menee tämä paha olo ja paha, paha, tilanne pois. Ja hallitus voi jatkaa töitä. Ja varmaan toivottekin, että hallitus pysyy pystyssä. Mutta tavallaan myös tässä tällaisia poliittisia, niin kuin, mä, mä en tiedä, voit tietenkin tyrmätä tämän ajatuksen, mutta siltä se on vähän näyttänyt. No se on harmillista, jos tällainen mielikuva on syntynyt, koska tuota, jos mä katson nyt esimerkiksi tätä tiedon niin siinä on todella monta lausetta, todella monta niin kuin muotoilua, jotka nimenomaisesti on tullut kristillisdemokraattien kynästä. ja Useimmiten näissä keskusteluissa, mitä tämänkin paperin ympärillä on käyty, niin on ollut juuri se tilanne, että, että me ollaan pystytty tuomaan se sellainen kompromissiesitys, joka on ehkä ollut sitten helppo muiden hyväksyä, kun se on nimenomaan tullut niin kuin meiltä. Mm. Ja, ja sillä tavalla niin kuin on toimittu koko ajan niin kuin rakentavasti. mutta Toisaalta sen luottamuksen rakentaminen on just ehkä myös sitä, että ei ensimmäisenä olla sitten mediaa huutamassa, että hei, me on nyt tehty näin tai noin tai meidän ansiosta joku asia on mennyt eteenpäin. Mutta kyllä toi paperi on, siinä on paljon niinku meidän käte, kädenjälkiä ja juuri sillä tavalla, että on pystytty niinku rakentaa sitten no niin. siltoja siellä hallituksen sisällä. Itse asiassa oli siis, niinku, oli siis niinku hyvä, että tuli tämä rasismikohu, että saatiin tehtyä tämä paperi. <coughs> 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 <Ai mitä? tos> ei, vaan kyllä tämä paperi kertoo siitä, että on haluttu niin nämä hallitusohjelman kirjaukset sitten oikeasti myöskin jalkauttaa. Si että kyllä hallitusohjelmassa on niin kuin erittäin hyvä johdanto, kerrotaan siitä, että miltä arvopohjalta tämä hallitus toimii. Mutta jos tätä keskustelua nyt ei olisi ollut, niin varmasti esimerkiksi tämä tämmöinen toimenpidelista, mikä nyt on, niin se olisi jäänyt varmaan no, tekemään. Toimenpiteistä muuten sen verran, yksi toimenpide, josta on keskusteltu ehkä nyt niin eniten, on tämä holokaustin kieltämisen kriminalisointi. Mm -hmm. niin tuota, mitä mieltä sinä olet tästä lainsäädännöstä, että onko tämä niin iso ongelma, että tähän... Tarvii sitten kriminalisointi Suomessa. No Suomessa se ei varmaankaan ole sillä tavalla ollut varsinaisesti ongelma se asia, mutta me on saatu siitä nimenomaisesti huomautuksia. Eli kun meillä ei ole sitä lainsäädännössä. Ja sen takia on aika pistää se kuntoon. Ja sitten toisaalta mietin, että isompi... EUn. Kyllä, on kyllä ja se on tullut aiemmin, on me, Suomeen on, on annettu huomautuksia. Jo. On, on, mutta Suomi on koko ajan saanut huomautuksia, että meidän lainsäädännöstä puuttuu. Onko tämä Mut nyt sit... vähän niin kuin anekauppaa sinne RKP-suuntaan, että se tässä vaiheessa tulee? Ei, kyllä se on meidän mielestä myös erittäin tärkeää, että se tulee sinne lainsäädäntöön ja sitten toisaalta se, että me tätä vainojen uhrien muistopäivää nyt aletaan sitten viettämään holokausti niin sillä on iso merkitys, koska tuo tammikuun 27. on juuri se päivä, jolloin ka liittoutuneiden joukot vapautti Auschwitz-Birkenaun keskitysleirin. Ja Vincent Churchill pääministerinä sanoi silloin todella, todella niin kuin voi sanoa, historiallisesta perspektiivistä, että kaikki pitää jättää niin kuin ne on, koska kohta tulee ihmisiä, jotka väittävät, että tällaista ei ole koskaan tapahtunut. Ja sen takia sillä on iso merkitys, että se on nimenomaan holokaustin muistopäivä, ei, ei joku mikä tahansa vainojen muistopäivä. Mm. Ja Omalta osaltaan se että Suomi on viettänyt sitä jollakin muulla nimellä niin on minun mielestä ollut tavallaan juuri sitä että on ikään kuin haluttu himmentää Niitä kauheuksien muistoja, mitä, mitä Euroopassa me on ihmiskuntana saatu aikaiseksi. Niin, tämä on pitää... kuitenkin siis yksi asia, joka ei niin. Suomessa nyt, mä en tunne koskaan, tavannutkaan varmaan ketään holokaustin kiistäjää Suomessa. Mm, mm. Että tämä on niin yksi tavallaan mm. näkemys, joka nyt sitten kriminalisoidaan. Mitä sitten esimerkiksi muut rasistiset näkemykset, mm. niin pitäisikö ne sitten samalla tavalla kriminalisoida? Niin tässä on kysymys niin kuin historiallisen tosiasian. Niin kuin kiistämisestä, että onko tapahtunut holokaustia vai ei. Ja siihen liittyy juurikin tämä muistopäivän viettäminen. mä ajattelen niin, että, että jotta niin kuin voidaan, voidaan pitää siitä kiinni, että ei koskaan enää Euroopassa, niin on tärkeää, että se nimenomaan se historia, se ei himmene sillä, sillä mielessä, että me emme niin kuin lähde jotenkin liudentamaan sitä, että mitä on tapahtunut, vaan että myöskin niin kuin nykyiset ja tulevat sukupolvet... Saa tietää, että mitä järkyttäviä asioita on tapahtunut se, että kun Euroopassa. Kun ihmisten perusoikeuksiin puututaan ja hmm. heidän tavallaan näkemyksiään kriminalisoidaan, niin tämä, tämä niin johtaa sitten siihen, että myös muissa asioissa. Tämä on tavallaan niin slippery slope. Hmm. En usko, että tässä on sellaisesta kysymys, vaan tässä on todellakin niin kuin yksi ihmiskunnan hirvittävimpiä tekoja. Ja, ja se, että jos niin kuin tällaisen historiallisen faktan niin kuin lähtee kieltämään, niin niin kyllä mun mielestä se on oikeasti sellainen vakava paikka ja siihen liittyy juuri tämä muistopäivä. Että, että me ollaan niin Suomessa mun mielestä tätä asiaa tietyllä tavalla niin kuin himmennetty sillä, että ei ole oikealla nimellä sitä muistopäivää vietetty. Ja uskon, että nämä kaksi asiaa niin kuin yhdessä niin Suomessa niin kuin auttaa ymmärtämään, että miten vakava, antisemitismi, mikä, miten vakava rikos se on ihmisyyttä vastaan ja miten meidän pitää tässäkin ajassa taistella niin kuin sitä iljettävää ilmiötä vastaan. Sitä on koko ajan ympäri Eurooppaa tapahtuu edelleenkin ja, ja monissa maissa niin kuin juutalainen vähemmistö tänäkin päivänä joutuu pelkäämään. Meillä Suomessa on ollut pitkään esimerkiksi synagogien nämä turvajärjestelyt, niistä on joutunut vastaamaan nämä seurakunnat itse, no nyt on onneksi 2011, kun KD oli edellisen kerran hallituksessa, niin siitä lähtien hmm. näistä turvallisuustoimenpiteistä on pidetty sitten valtionvaroista huolta. No niin, hei, mitä tapahtuu huomenna? Saako hallitus ja saako kaikki ministerit luottamukset? ja mitä sitten? Arvioisin, että kyllä, lopulta kuitenkin saa. Myös Rydman. Joo, kyllä, kyllä varmasti, että, että sitten varmaan niin kun mennään pikkuhiljaa seuraaviin asioihin, että kyllähän täytyy että tämä rasismikeskustelu vaatisi sitten on aika vahvoja uusia niin kuin paljastuksia, että se, se jaksaisi lähteä enää lentoon. Että. Mutta hallituksella riittää muutenkin ongelmia, että ei tässä nyt niin kuin, tässä tota, niin vielä, <laughs> <laughs> vielä kanta hirveästi. ottaa huomioon, että on nämä työmarkkina-asiat, niin. leikkaukset on tulossa, on tulossa. talous on menossa niin. kohti taantumaa, että tälle hallitukselle voi käydä niin kuin edelliselle hallitukselle, että vuoden päästä hallitus on vanha että tota, siis, talouspuolen. Talou talou se ta on jo vanha. <laughs> Kyllä <laughs> ja pitää savata uudestaan. <laughs> Mutta tota, joka tapauksessa, koska taloustilanne on mikä on ja, ja nyt esimerkiksi eilen Nordea ennusti, että ensi vuonnakin talouskasvu on käytännössä nolla, mm -hmm. niin, niin, kyllähän se 000 uuden työllisen tekeminen johon tavallaan hallitusohjelma myös niin kuin perustuu ja, ja, budjetti perustuu, on aika vaikeita. Sen sijaan saattaa tulla 50 000 uutta työtöntä, mikä lisää aika paljon valtion, menoja. Että kyllä siinä pikkusen muitakin murheita on nyt kuin tämä rasismikeskustelu. Tämä on Juhan tapa sanoa, että työn iloa. Tämä on hyvä tapa sanoa. Kyllä totta kai suhdanteet on haastavat ja se on aivan selvä, että työtä on nyt todella tehtävä. Sekä tämä voisi sanoa ulkoisten muutosten tähden, mutta myöskin sen tähden, että hallitusohjelma on kyllä hyvin kunnianhimoinen ja sen eteenpäin vieminen vaatii myös työtä. Hyvä. Työn iloa sarjassa. ja Kiitos. <laughs> ja miksei myös herrat. Kiitos, kiitos oikein kiitos. paljon ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina.